Ohjaaja Esa Muokka Helsingin agility-urheilijat ry:stä. Valmistautuu 28 Miina, 29 Nikita, 30 Max. Nyt tulee mallia sitten. Kiipeä, Aaki, alas! Yes, hyppää! Siistiä työtä siellä tehdään, joo. Kein. Yes. Kontakti. Aika 37.45. Tämän suoritus ei ollutkaan hylly, vaan oli 0. Tämmönen korjaus tehtiin tuloksiin. Eli mutta nyt radalla tällä hetkellä on siis numero 25, Border Collie. Ja ohjaajana Esa Muokka, Helsingin agility-urheilijat ry:stä. Ja siellä vedetään jonkun näköisellä kaarteella. Potke! Valmistautuu vuoro numero 26 Minni, 27 Freja, 28 Miina. Ja loppusuora hämöttää, ei kauan, ja nopea tulisto 25.70.